Miten se menee? Digi pojat. Digi pojat. Erikoisjakso. Tänään meillä on aiheena palvelun kehitys. 24 tunnissa. Kauas te pojat ootte nyt kehittänyt tätä palvelua? Mitä tässä on? 20 tuntia. Mitä se? 10 yli kohta. Ihan just 10. 50 No. jäljellä. Mites sujunut tähän mennessä? Tähän asti on sujunut hyvin, mutta nyt alkaa alamäki. Niin mitä se meni ikään? Antti, kertoisitko mulle mikä on Rails? En. Rails on sellainen sovelluskehitys. Äijä meininki. Kaboom.